1920-luvulla Neuvostoliitto alkoi syntyä ja sulkeutua. Noina vuosina arkkitehti Konstantin Melnikov alkoi suunnitella erikoista taloaan keskelle Moskovaa. Rakennuksen valmistuessa vuonna 1929 Melnikov muutti perheineen taloon, josta tuli yksi modernin arkkitehtuurin ikoneista. Kun Joosif Stalin kielsi modernin arkkitehtuurin Neuvostoliitossa, Melnikovin vaikeudet alkoivat. Melnikovilta kiellettiin arkkitehdin ammatin harjoittaminen, ja käytännössä hänet eristettiin talonsa. Jos todella olen arkkitehti, minut tulee myös nähdä arkkitehtuurissani. Sen vuoksi minun on rakennettava itselleni oma talo. Kommunistijohdon valvoma lehdistö kritisoi sylinteritaloa ankarasti ja ehdotti maan arkkitehdeille toisenlaisia rakennustaiteellisia ihanteita. Мельников здесь выступает и как архитектор, создатель дома, и как заказчик, тот, который именно для своей конкретной семьи строил это здание. Он был на перекрестке вот этих очень сложных отношений, требований семьи, желания построить дом и создать уют для своей семьи. И одновременно его, как совершенно уникальную вот такую творческую фигуру, раздирали и разрывали собственные потребности создания того, для чего он был как бы призван. Мельниковин талоста он tullut käsite modernissa arkkitehtuurissa. Keisarin aikaiset esineet ja huonekalut todistavat intellektuaalisen utopian ja elämän todellisuuden olevan kaksi eri asiaa. Näin hän osoitti olevansa ennen muuta vanha venäläinen. Kaiken edistyksellisyytensä keskellä. Melnikovin talo sisältää dualistisia vastakohtaisuuksia. Symmetrinen ja epäsymmetrinen. Avoin ja suljettu. Uskon taloni kautta jatkuvaan luovuuteen, joka alituiseen valaisee meitä kauneudellaan.